mä luin Facebookista mun ystävien kommentteja ja ne oli pohtinut, että hakisko vai ei. Ja ensin mä ajattelin, että mä en välttämättä itse hakisi. Mä oon lehden päätoimittaja ja en kirjoita niin paljon. Mä pääasiassa editoin juttuja. Mutta sitten toisaalta niin tuollainen kesäkurssi 3 viikkoa New Yorkissa ja hienossa yliopistossa, niin päätin sitten kuitenkin hakea. Hakuprosessi oli sellainen, että piti lähettää hakemus ensin Hesarin säätiöön. Ja sieltä sitten niin tuli hyväksyntä, että he on valmiita maksamaan mun stipendiä, jos mä pääsen sinne Kolumbian yliopiston niin kuin alkuprosessista läpi. Ja sitten mä kirjoitin sinne sitten vielä erikseen hakemuksen ja sitten se hyväksyttiin ja näin sitten se stipendi pystyttiin lunastamaan. Tämä ala on sellainen, että meidän täytyy kaikkien koko ajan niin kuin miettiä sitä, että miten me pidetään työkalupakkimme kunnossa ja tällainen niin kuin stipendikurssi tai stipendivuosi niin tarjoaa hirveän hyvän mahdollisuuden jollain tavalla päivittää sitä omaa tietoa ja saada myös niin kuin hienoja kokemuksia ja kontakteja. Ehdottomasti kannattaa hakea.